My little pony, my little pony. Ja ei se näkyykään kunnolla, jos sitä heiluttelee tuolla tavalla. Kyllä, pääsiäinen on kohta. Ja mikä tärkeintä, My Little Pony Friendship is Magic. Sarjan 5. kausi alkaa ihan kohta, joten sen kunniaksi tupla iloittelu My Little Ponyn ja pääsiäismunien kera. Tässä on, tämä on yllätysmuna, joskin tässä sanotaan, että tämä sisältää yllätyslelun. En mä ole yhtään yllättynyt, että siellä on lelu, niin näissä yleensä on. Kohtuullisen iso kerrassaan. Ja koska tämä on YouTube, niin vilkaistaan. Saakohan tätä auki siististi? Ei, mä purasen sen sitten. Niin tulee jopa tämmönen. Mä luulin, että tää suklaa ei ole varmaan parasta mahdollista. Ne harvemmin on. Nyt se haluu, tai nyt se suostuu myös aukemaan. Itse asiassa, nyt ei itse sellaista jotain kalenterisuklaata, mutta se on itse asiassa aika hyvää suklaata. Itse asiassa varsin hyvää suklaata. Ei, melkein niin kuin Fazerin sinisen tasosta. Kukahan on tehnyt sen suklaa? Sanotaankohan täällä. Valmistettu Italiassa. Valmistuttaja Alfmix Vantaa, Finland. Okei, eli tämä ei ole suorastaan Hasbron valmistuttama. Ei käy ilmi, että kuka on valmistuttaja, mutta Italiassa on ilmeisesti ihan kohtuullista suklaata. Mutta niin, tärkeintä tietysti. Tällainen vaaleanpunainen säiliö. Mitenköhän tää aukeaa? Mä oon tottunut Kindermuniin, ne aukeaa niin selkeästi. Tässä on joku. Itse asiassa se aukeaisikin tälleen. Musta se näytti siltä, että se aukeisi jotenkin. Ja niin täällä on palapeli. Tämmönen aneeminen suklaamuna palapelit on aina. Mä ajattelin, että täällä olisi joku figuuri. Mutta kyllä näin niinku ponimeininki on selkeästi päällä. Nyt leikataan! Star Power! Sieltä tuli. Ja Rainbow Dash. Ei, Twilight Sparkle! Joo. Sopivat aika huonosti yhteen ja ei tämä nyt oikein varmaan pysy kasassa, mutta suklaa oli ihan hyvää ja tossa meni leppoisasti 2 minuuttia, kun tuota teki, niin jipii.